Mä oon laivassa yks. Meillä on sama dama. Tos hyppäs. Downi. Viides killi tulee. Noin, kato. Mulla on ollut varmaan kaas. No, mut kato kerran näinkin. Mä oon tossa on kaveri. Hyvä. Sain. Kylmäs, hyvä. Okei. Okay. Mä käyn hakee tosta kauppaa. Ei, kun mulla ei oo massi. Muuten mä oisin ottanut tosta noin snipu. No, me pärjätään ilmankin. Me käytiin joutu tulee kato. Nyt sinne liiski joku ajo. Ei mä liitty. Tappunut. Mä sitä haet siellä. Missä? Down. Hyvä. Hienoo. Mä menen hakemaan ruumiin. Teamwork. Sulla ei mitään pestejä ois. Ei oo mitään. Me voitais mennä tohon katolle. Jep. Leittaa. Onks sul pulat toi? Oli. Mulla on nasse tossa noin, mä pisäsin päähän. Mä ootan tässä. Toivottavasti ne ei tunnu mitään takaa. Mulla oli äsken vähemmän killei kuin sulla. Mä en näe ketään näistä kahdesta ikkunasta. Mä niin oon. Se mulla on Richard Crowny. Pieni lovi. Tapoin. Munitions boxi. Joo, hyvä. Munitions boxi jako. Nyt kuuluu askeleet. Se on meidän alapuolella. Äsken se on sinne. Mä nähdään tuolta varo varjoa, ettei sit. Joo, se on siellä jossain. Mulla on nasse, mä en vielä käyttänyt sitä ollenkaan. Tää on meidän peli, bro. Mä oon täällä ylimmässä kerroksessa tässä näin, täällä ei näe ketään. Okei. Okay. Tässä tapahtuu se, että niiden on tultava ulos. Tuossa on pizza, mä otin sen. Se katkeli mua. On vissiin ihan alimmässä kerroksessa. Jop. Mä oon niinku aika ytimessä tässä. Niin. Tossa on Clusterman. Nice. Tää on helppo, tää osaa. Hui, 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 hui. Se ampu mut. Räkkiin mä menin kaasuun, kuten nyt näet, ja täältä on hyvä ootella. No joo. Hyvin pelattu. Se oli hyvä, mä vedin 2 double killiä. Just sisään. Jaa. Kuusi, viisi sulle.